Olen Jaatisen Anna ja toisille paremmin tuttu ihan vaan Pilvilinnan Annana. Olen yrittäjä ja ainut työntekijä mun yrityksessä Pilvilinnan leipomossa. Mun tie yrittäjäksi on käynyt harrastuksen kautta vuonna 2011, samaisena vuonna kun muutin perheeni Nokialle. Aloin leipoa enemmän ja vuosien saatossa huomasin, että leivonkin on ihan tuiki tuntemattomille. Niinpä sitten syksyllä 2018 päätin kokeilla siipiäni alalla ihan päätoimisena yrittäjänä. Tällä hetkellä tarjoan unelmia, jotka maistuu makealle, eli teen tilauksesta kakkuja ja muita makeita ja suolaisia leivonnaisia pieniin perhejuhliin ja arjen herkkuhetkiin. Lisäksi mulla on blogi Makea elämää Pilvilinnassa ja siihen liittyvä aktiivinen Instagram-tili Pilvilinnan Anna, jossa mä jaan reseptejä, vinkkejä ja inspiraatioita heille, jotka on itse kiinnostunut leipomisesta. Teen lisäksi reseptejä, tuotekuvia ja somen sisältöä muille yrityksille. Tulevaisuuden haaveissa olisi tarjota enemmän opettavaista sisältöä mun asiakkaille, muun muassa verkkokurssien muodossa. Nokialla on ihan hyvä olla ja yrittää, ja täältä on luontevasti löytynyt myös yhteistyökumppaneita itselle, kuten Kukkaputiikki ja Eveliinan talo. Näin loppuun mä haluan kiittää kaikkia mun nykyisiä asiakkaita siitä, että mahdollistatte mulle työn mun intohimon parissa. Toivotan tervetulleeksi kaikki uudet asiakkaat ja ihan kaikille mä haluan toivottaa hyvää mieltä ja herkullisia hetkiä.